jossakin, kun häneltä kysyttiin kommentteja, niin hän toivoi, että kaikki homot ja somalit lähtisivät Ahvenanmaalle. Ja tämäkin sai sitten ansaittua julkisuutta, ja siitä pari päivää niin mulle tuli tekstiviesti Teuvolta, että haluan puhua kanssasi, Teuvo. Ja mä tsekkasin numerotiedustelusta, että kuka Teuvo tämä oli, ja se oli Teuvo Hakkarainen Viitasaari, ja soitin Teuvolle, että olit halunnut jutella. Ja Teuvo sanoi, että joo, että hän haluaa pyytää anteeksi tätä huonoa lausuntoa, jonka hän oli antanut. Ja mä sanoin, että älä nyt multa pyydä anteeksi, että pyydä niiltä ahvenanmaalaisilta. Että ehkä ne pahastu siitä, että en minä pahastu. Ja sanoin, että ei, että hän haluaa sulta pyytää anteeksi. Ja mä ajattelin, että se oli aika hieno ele häneltä, että hän tämmöisen asian jälkeen ottaa yhteyttä. Ja juteltiin, sitten hän sanoi, että oli ollut paha päivä ja tuli vähän tölvästyä ja näin, mutta että ei hän tahallaan sitä sanonut. Ja sitten sen keskustelun kuluessa mä kysyin Teuvolta, että mites jos tehtäisiin niin, että mä en lähdekään sinne Ahvenanmaalle, että mä tuun Viitasaarelle. Mitä siihen sanot? Ja Teuvo sanoi, että kyllä hänen kaverinsa ihmettelis. Ja sitten oli taas pieni tauko ja hän sanoi, että ei, että tuu vaan, että kyllä hän voi näyttää, että hänellä on sellaisiakin kavereita kuin Pekka. Ja niin alkoi Viitasaaren reissu. Hänellä on siellä saha, jos muuten haluatte käyttää Hakkaraisen tuotteita, niin ostakaa Jordanin hammastikkuja. Ne on kaikki Hakkaraisen sahalta kuulemma. Kuulemma hän sahaa koivua siellä. Ja istuttiin äidin keittiössä siellä ja äiti oli leiponut kakkoa ja äiti sanoi, että toi meidän Teuvo on ollut aina sellainen, että se puhuu ennen kuin ajattelee. Ja minä sanoin, että ai niinkö. Ja sitten käytiin sahahommia katsomassa ja käytiin kyläkaupalla. Siellä on valtava aktiivinen kyläkauppias, vuoden yrittäjä, nainen, loistava tunnelma. Sitten mentiin helluntai-seurakuntaan siellä. Ne sanoi, että he rukoilee meidän molempien puolesta, mikä on hyvä asia. Sitten mentiin vankkuribaariin tutustumaan paikalliseen baarielämään ja meillä oli hyvä päivä. Ja sitten Teuvo sanoi, että hän on miettinyt, että voisikohan tämmöinen saha käydä tuulivoimalla. Et kun sä harrastat noita vaihtoehtoisia energiahommia, niin saataisiko tänne bioenergiaa ja tuulivoimaa. Ja mä sanoin, että katsotaan kampanjan jälkeen, että tullaan asiantuntijoiden kanssa katsomaan. Ja sitten hän kutsui tervetulleeksi traktorijatsiin kesällä kuulemma, jos on oma traktori, pääsee ilmaiseksi sisään sinne. Että nyt on Massey Ferguson sitten hakusessa, että pääsee sinne. Ja näin se meidän keskustelu meni. Ja mä jotenkin sieltä Viitasaarelta palatessani ajattelin, että tää on niinku sitä hyvää Suomea, missä me huolimatta siitä, että me ollaan aivan eri mieltä joistakin asioista. Hän oli Soinin äänestäjä, äänestää toisella kierroksella varmaan Niinistöä. Ja hän on eri mieltä maahanmuuttoasioista. Mutta me voidaan keskustella ilman, että me niinku